kaksi kappaletta. Niin. Mari Pekkanen ja Tero Sulkakoski. Te saatte itse arvata, kumpi on kumpi. Ahola ottamaan ikähevonen Parviainen Mattinen. Thank you.
kaataa. Siellä on vähän linjoja ja saattaa se ajamattomuus hituisen näköä, mutta edelleen Pasi miettii, että Sieltä
kilpailija numero 105, Marika Sankari, Kusta Oranssi, Lippu ja Kynä Nokkapilkki. Päivän kuningatar. Ryhmönen ja Liinamaa lähtee valkaisen, mutta kuulimme alkuillaan ja palojani antavat tasaisesta lähdöstä. Kakkonen. Eli Lappisella on metrejä
väestöä ennen tätä, kun nopeimmillaan on kahdella lähdellä vedetty. Sitä merkitystä on sitä lankkeessa, niin kannattaa ottaa tuolla ihmisellä paljon. Bye.
pyramideena. Ja nyt siltanen, nyt menee. Ikäreivonen ja purkkinen lähtee hyvin, kunnes huomanen laitisen vastuun. Oliko väärä aiheena? Viitikko perällä.
erällä Säävälän Liimatainen, ja nyt Sääväläkin saattaa olla Liimataisen kanssa aika hujilla, kun tuohon pääsuoralle mennään, että Viitikon tilanne tekee suoralla perällään vähän rastoon, niin kerkee Liimatainen kanssa Säävälän saamaan. Perälältä lähteekö pelaamaan Upporikasta, mutta köyhää katkosia se ei ole paha. Tuuppareista hän otti voiton ja Viitikko kärjessä. Viimeinen musta. Taitaa vielä kerran työkätä. Ei ole perällä päivän katkonen ja Lappinen loppumetreillä on Tolti kolmanneksi. Kallio nelonen, Liimatainen vitonen. Ja sitten tulee Kennet Loppakka. Olipa se aapina. Ne olivat tämän näköiset kapinat tänä vuonna. Oikein hyvää kesän ja kevään jatkokesän alkua. Näin voi sanoa, näin joku on sanonut, että lapusta se alkaa. Tää nyt ei sitä mieltä ole vielä. Ajakaa varovasti kotiin. Oli mukava viettää vappua teidän kanssa ja myös pari sinun kanssa, meidän kaikkien kanssa. Hyvät jatkot, Asfaltti Kukku kiittää vielä kaikkia ja nyt katsotaan tilanteita vielä. Selvä. Eli tulosluettelossa tilanne muuttuu. Kilpailija 196, Mika Liimatainen. Toinen mustavalkoinen lippu, syynä oikominen. Kilpailija 196, musta lippu, kaksi kertaa mustavalkoinen lippu. Ja säännöt on koruttomat, kun finaalissa saat mustan lipun, olet armotta viimeinen. Eli Mika Liimatainen on tänään 7.